semmoista, että mä kun aikoinaan löysin tämän bändin, tiedättekö kuka mä oon? Mä oon se rockmanageri, tää Kuiviseveli tuolta Vimpelin miehiä, ja mä olin aikoinani pesäpallossa, mä olin tämmösenä viuhkaheiluttajana, ja sitten mä sen jälkeen olin, mä olin kerran semmosena moukariheittäjänä, ja sen jälkeen mä rupesin noita bändejä vetämään, niitä on ollut erilaisia näitä bändejä mulle, ja sitten mä menin kerran käymään Pispalo semmosessa jossakin paskassa kellarissa, siellä oli kolme jätkää, mitkä jotain yritti soit. Tämä on kertomus rockbändistä Sex Guns ja heidän manageristaan Mr. Veli Kuivinen. Elämä konserttilavojen takahuoneissa, hotelleissa tai levystudioilla on juuri sitä, mitä voimme kuvitellakin kunnon rockareilta, aivan kuten millä tahansa rockibändillä. Yleensä näistä elämänmenoa miellyttävästi värittävistä pikkutoilailuista arvoisalle levyhyllyjen kanta-asiakkaalle ei kerrota kuin viitteenomaisesti. Mutta Sex Gunsin kanssa on syytä tehdä tämä kaiken paljastava poikkeus. Voisinko sanoa pelkistetysti Sex and Drugs and Rock and Roll? Hei, nyt mä kerron näistä jätkistä, kun me kerran tässä näin lähellä. Tulkaa se, että katsotaan, miten tämä homma menee. No, tässä nämä tulee. Nämä on tämmöisiä, ei kovin kaksisia. Tämä on, joo, tämmöisiä laihoja, ylilaihoja jätkiä, kun ei niille kelpaa ruoka-alue. Ja vaatteet on kaikki mitä niillä helvettiä ja rapsat perseitä ja munia ja kaivat korvia ja tekevät semmoista hommaa. Eivät osaa pukeutua, se on minun mielestä tärkeää, että ihmiset osaavat pukeutua. Tässä budjista mä voin kertoa sen verran tästä Aleksista, että sehän on meidän rumpali ja semmoinen jätkä. Muuten menee hyvin, se vetää, se on tosi kova kolistelee ja sillä on kolme kapulaa varmaan, mitä se käyttää. Ja yksi asia silloin on huonot kolme. No Valdesta. Valdesta on tätä meidän basista. Tämä meidän, mikä on kaikista lyhkäsi näistä jätkistä, mikä ei ollut kasvatuslaitoksessa koskaan. Se on semmoinen jätkä, että se on niinku, se on muuten tiukka, että ihan välillä tökkii tuo A-puoli, että se ei oikein, niin kuin B-puolella menee hyvin, mutta A-puoli ei mennä niin kuin oikein hoitua aina sillä, että se on muuten ihan hyvä jätkä. Vähän välillä on veltto, mutta hoitaa omaa siihen, missä pitää. Ja. No sitten toi viimeisestä miehestä, mitä mä sanoisin siitä tästä meidän kitaristista, se on sillahan valtava. Sehän ei ollut edes alusta meillä saakka mukana ollenkaan toi, että kun meillä oli se Ruben, se entinen, missä tehtiin roaderi sitten, kun se ei oikein pärjännyt niiden soolojensa kanssa. Tää on raju, jotka heittää sooloja, ja sillä on hyvä toi lava esiin. Se toimii tosi hyvin kyllä siinä. Ja en mä oikeastaan näistä jätkistä voisi muuta sanoa, että nää on ihan hyviä kunkeja, kyllä näitte kanssa päin. Tästä vai lähti se tää meidän paras kappale liikkeelle, kun mä keksin tän, että tänään kun on olevina jotain naisten miehiä, kun on heti katon noitten kimpusta ämmiä, niin ne, mä näistä sain sen, mikä oli pitkään muun muassa Lontoossa, oli ykkösenä ja tuolla kaikissa listoissa on ollut. Sex Gunsin estoton olemus ja elämäntapa ei ole voinut olla heijastumatta heidän musiikilliseen tuotantonsa. Manageri Kuivisen isällisen leppoisa suhtautuminen asioihin loi yhtyölle mahdollisuuden toteuttaa itseään niin musiikissa kuin vapaa-aikanaan tai raskailla konserttikiertoilla. Näin syntynyt konsepti loi ehkä musiikkihistorian kaikkien aikojen kannattavimman, mutta toisaalta myös hyvin tuottoisan ja kriitikoidenkin mielestä musiikillisesti arvokkaan produktiokokonaisuuden. Tällaisia on nämä meidän naisten miehet, tästä me saatiin se kappale tosiaan se vinkki ja tällaisia ne tekee kaikki. Mut mä ihmettelen vaan Ninni ja Tuide, miten ne on niinku jaksanut olla tässä mukana. Mut itse ne ilmeisesti tykkää itsekin tuossa. Hei Alek, älä nyt vitti koko ajan olla kiinni. Anna tyttölle rahaa. Tosiaan, me tehtiin se biisi, mikä oli sit tosiaan kauan aikaa, niin kuin oli tuolla maailman listoilla huipulla. Ja me katsottiin kaikkea saatiin niitä. Mä en oikein, kyllä te olette nähnyt sen kappaleen ja kuulleet. Ja tuutte varmaan kuulemaan vielä monta kertaa, miten tosi huippukappale se oli. Mut kyllä tuo on rankkaa tämä on. Tää on ollut niin rankkaa mulle tää systeemi koko ajan. Vuonna 1987 Sex Guns saapui Los Angelesiin CBC-studioille levyttämään uransa 8. albumiaan Sex Guns Forever by Love. Pieneksi hetkeksi kadonneen inspiraationsa löytymisen jälkeen syntyi USA:n lista ykkösenä 7 kuukautta pysytellyt kappale Mä olen naisten mies. Terve. Morjes.
Jokaisella yhtyeellä on omat tapansa ja keinonsa virittäytyä oikeaan inspiraatioon luodakseen musiikkiaan. Toisille bändeille se on helpompaa ja toisille vaikeampaa. Ehkä manageri Kuivinen voisi sen tarkemmin kertoa Sex Gunsin osalta, mutta näin sivusta seuranneenakin voin kertoa, että paljon on vaadittu Sex Gunsien tuottajamanagerilta, mutta myös Sex Gunsien naissolisteilta, Ninniltä ja Tuidelta. Mutta kuten sananlasku sanoo, ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäköön. Semmonen mietin rohkeutta. Joo. Mikserit pötkäädyttää tulemaan tää musiikkia, että saadaan tähän menemään eteenpäin. Tää ei toimi. Ei tää toimi näin. Mä en halua tätä näin. Niin se vihdoin syntyi, vinyylille painettava lopullinen versio kappaleista Mä olen naisten mies. Ja fyrkkä alkoi kilistä Sex Gunsin kirstun pohjalle. Vaikka tuo kirsto alkoi enemmänkin muistuttaa Roope Ankan rahasäiliötä, jossa pojat sukeltelivat, kuten pikkukarhunpojat pahanteossa, Roope Anka Kuivisen selän takana.
nauttien jokaisesta lantista kuin uran ensimmäisestä keikasta saadusta hopeamarkasta. Tai kuten poikuuden menettämisestä naapurin ikääntyneemmän leskirouvan paksujen vällyjen alla. Vuonna 1989 Sex Guns teki kolmannen maailman kiertueensa. Ja vastaanotto oli kiihkeän innostunut. Täydet konserttisalit ja innokkaat fanit seurasivat heitä herkeämättä. Nerokkailla harhautustempuilla he onnistuivat karkaamaan hotelleiden tarjoamaan hetken yksityisyyteen. Tosin tilaisuuden tullen pojat houkuttelivat nuoria fanejaan mukaan. Mikä vain oli suuri onni teinitytöille. Voisiko sanoa, kovaa ajoahan ne tytön hupakot vain kaipasivat. 67, muista kun mä soitin, niin se oli saatanaa, että silloin pantit, että sä kauhealla tempolla. Mutta eivät nyt kovin tarkkoja olleet tyttöystäviensä näön tai iän suhteen, mutta välillä sattui ihan mukin meneviäkin tapauksia. Ilonpitoa pojilla riitti vapaa-aikanaan. Isot korvat, mutta pieni kärässä. Mä en näytä. Elämä hotelleiden sviiteissä olisi kai muodostunut kuolettavan tylsäksi ilman fanityttöjen suloisen pehmeitä ulokkeita. Toisaalta hieman alkoholille persomanageri tai konserttikiertueen mukana kulkevat roudarit toivat piristystä ankeaan arkeen. Tosin Kuivisen juopettelukaudet aiheuttivat myös päänsärkyä arvon muusikoillemme. Kaikesta kuitenkin selviydyttiin, kuten kunnon humalatilasta tai kankkusesta. Se on aina tollanen. Älkää vaikuttaa siitä mitään. Hei, missä mun lasi on? Ai, onks mun lasi missä? Missä mun lasi on? Saatana tyhjä lesbeja. No niin. Joo, vaan riskiä ja rauhassa, mitä hämminkiä. Tilanne on näin, että mä aloitan. Meillä on keikka huomenna. Mut jos minä antaisin helmat kirulla, että missä on röökiä? Hei, vittu. Ei saa tämä on nyt mikään. Vittu tottu. Halleluja. Ja nyt kun ollaan puhuttu paljon tästä meidän keikkaohjelmasta, mitä meillä on ollut. Meillähän on ollut erittäin paljon keikkaa ympäri maapalloa. Heti Euroopan kiertueen jälkeen me lähdimme Aasiaan. Kävimme siellä muun muassa Taivaallisen rauhan aukiolla Pekingissä. Otimme siellä kaksi konserttia. Ja sen jälkeen siitä siirryimme Nepalin kautta Intiaan. Intiassa, Bombeissa sekä Agrassa meillä oli nämä myöskin erittäin suuret konsertit. Meidän ei olisi ihanat huippuhitit. Ja voin paljastaa, että ideat niiden tunnelmallisiin melodioihin löytyivät aivan ilman miehistä apua. Ja liikeneuvottelut saattoivat sotkeutua keskenään. Kuivisesta voisi välillä sanoa, että hän tuskin tiesi itsekään, missä mennään. Mutta jotenkin, kaikluojan armosta, kaikki kuitenkin hoitui yksellisen hätäinen luonne ja siitä aiheutuvat paniikkireaktiot, jotka saattoivat huipentua syviin hyperventilaatiokohtauksiin. Halo. Mitä jumalauta sä soitat mulle työpaikalle? Mulle ei soiteta. Tällaisina paniikkipäivinä kaikki saivat kuulla kunniansa manageri Kuiviselta. Tyttöjen rauhallinen mielenlaatu auttoi heitä vain hymyilemään joskus epätoivoiseltakin kuulostavissa tilanteissa. Mutta hitunen erotiikkaa saattaisi olla paikallaan. Niin ainakin Minni ja Tyyde ajattelevat. Anna tänne, se on meidän. Kiitos, eiköhän tälle ole käyttöä. Ihana.
mitään kenen? Ihan hyvin keskenämme. Me. Kyllä. Mun täytyy mennä. Me ei oo. Tuskin Aleksi, Valde tai Söde saattoi kaiken hälyn keskellä tajutakaan, mitä kaikkia nuoret tytöt heistä haaveilivatkaan. Esilti poikien ajatukset saattoivat kesken soiton viipyä tyttöjen villapuseroiden alla pullottavissa kohoumissa. Mutta haaveissa vain tytöt nousivat lavalle koskettamaan idoliensa hiussuotteja. Voi vain kuvitella, mistä tytöt näkivät unia teini-iän vilkkaalla mielikuvituksella. Ja mitä sormet tekivät illalla valojen sammuttua ilkkutäkin alla katseiden ulottumattomissa. Kesä, aamu, heinäkuu.
on se mahtavan Felixin salaisuus? Siis tämä koko salaisuus perustuu siihen, että meillä on hyvät jätkät, meillä on hyvä bändi, meillä on hyvää musiikkia, meillä on hyvä organisaatio, yes. kaikki toimii, ja jätkät osaa tehdä sitä, mitä pitääkin, ja tämä kaikki on minun mielestäni, se on ainoastaan se, että kun me pystytään tekemään riittävästi duunia, niin me varmasti pärjätään. Meillä on erittäin hyvä manageri. No se ei tietenkin kaikki hyvä lisät, sehän on niin. Kaikki se päästää suusta. Mitä sä syöt tänään? Kaikki rakkaudet kovia nussimaa. Ei. Tai en mä tiedä, mä oon käynyt kattoo sille niitä muita, mutta ei. Onko se Ville? Kyllä meidän. Myös televisiotoimittajat, siis naistoimittajat, saivat oman osansa Sexkansin ollessa uransa huipulla. Jotenkin tuntuu siltä, että toimittajat tiesivät jo etukäteen, mitä oli odotettavissa. Niin valmiita he olivat Aleksin ja kumppaneiden käsittelyyn. Tyynenä he suostuivat osaansa, ja ehkä toimittajaneitoset suorastaan kaipasivat saada omakohtaisen kokemuksensa Sexkanssien keikkapaikkojen takahuoneessa. Ja pojat hoitivat hommansa kunnialla loppuun asti, aivan kuin syömään olisi käskenyt. Se on tommosia persuolen pätkiä tulee pukkaan, ja se kynnet irtoo sormista ja varpaista, aisat ylhäällä, kun saulutkin poilee seinät, liirat lepattaa ja pellavat, kun sitä Jos toimittajatyttönen näyttää tietävän, mitä hän on tekemässä tai oikeastaan antamassa, niin kuvaajalla näyttää pasmat olevan entistä sekaisemmin. Tätäkään haastattelua tuskin voi näyttää nuorten musiikkimakasiiniohjelmassa. Kato. Valde perkele, mitä sä tää teet? No terve, Aleksi. Mitä vähän leikkiä? On tää, mutta ei tosi ole mulla pitkään. No, se on tuo virtainen. Alahan vetää. Se on täällä mitään miehiä välillä. Näin on. Tätä Sexkanssin musiikkivideota ei ole. Voitte vain arvata miksi.
Aleksi, Valde ja Söde tasaantuivat pikkuporvarilliseen elämäänsä. Aleksi ja Valde ovat onnellisesti naimisissa. Valdella ja vaimollansa Kaarinalla on jo pieni, juuri syntynyt poika. Söde on vielä poikamiehenä, mikä sopii mainiosti hänen elämäänsä seurakunnan alikappalaisena. Uskon miehiä, kun on. Manageri Kuivinen se vain jatkaa samaa vanhaa rataansa. Ninni ja Tuide ovat luoneet solouraansa Kuivisen opastuksella, vanhat metkut mielessään. Voisiko enää olla onnellisempaa loppua elokuvalle? Eipä kai, mutta mikä oli storin opetus? Niin. Voisimmeko muuten tutkia sitä tarkemmin, vaikkapa makuuhuoneen puolella? Sieltä se varmaan löytyy.